valokuvaajan paketin, kato, mä ostin jalan ja sitten tässä on, kato, kamera. Mä sain tämmösen kameran, missä ei ole... Mitenköhän tämä multa onnistuu, saankohan mä tämän rikki? Tästä näin tämmönen... Nääkin on, se on ihan Serri Romulajasta löytynyt jalka ja tässä on tämmönen kamera. Se on ihan hyvä tämä. Tällä voi kuvailla ja tällä voi opetella, halvalla. Joo. Ajattele, kun neulanreikäkameralla joku on tiiäksä tehnyt rahaa, niin miksei tämmöisellä? Kovin on. Mulle sanoi yksi vanha valokuva, että mitä suurempi reikä on, niin se enemmän mahtuu valoa sisälle. Kyllä sitten, niin kuin reissussakin ja muuta, niin täällä. Äärimmäisen kätevä. Laittaa, se voi oksan ympäri laittaa ja... Kokuttelin tässä kuittavan pieni semmoinen kaveri, minkä osaako kaikki konstit, mutta ei ole mitään tekoja. Kyllä mäkin olisi töihin mennyt, mutta sitten kun mä en vittin 8 € tunti mennä töihin. Sehän on kato. Mutta muuta ei kato maksettu, kaikki korvaukset maksettiin kerralla. Siellä näytettiin sen asiakirjan, että se oli hänen. Se hänen oli. Siellä oli kaikki hänen tota, niin, tavarat sieltä talosta. Hänetisti vaatteet oli kuulemma viikattu ja pistetty laatikolle. Ja kaikki kun hänen omaisuus oli siinä kontissa. Joo, ei ne roskoja nopeutti. Kyllä mä 100 vuoden päästä mäkin siirryin. Joo. Ansiosidonnainen, että hän sanoi, niin 5 kertaa. Kyllä mäkin olin ja 2011, mutta mä olen edelleen kirjoissyydessä firmassa. Jaha. Erityisasiantuntijana ja silloin täällä VR. Hyvin harvo. Ei VR, mutta VR-ympäristössä. Joo. VR oli vetillä. Mutta ei se, taas kun sä panet se mönkkäriperä, se kevyt perävaunu, niin siitä poistuu se rajoitus. Se on sitten enää sen vetovehkeen. Massa määrää se, kuinka asia saa pistää. Niin. Joo. Liikastella niillä, että sä saa turvallisia renkaita, kun se olisi kielletty. Niistä oli joskus kato, kun oli messuilla, oli näitä uusia mönttäreitä. Laita se korolla, se puhuttiin tähän korolla. Anti-lock brake system, ei lukki. Se on se pullo, mitä sä puskoo minun korveen. Hoikkonen Annabella kautta Paavo. Oscar Henry 1 Alpha Bravo Stroke Portable. Flora Fauna, Parks on the Air, QRZ. CQ Flora Fauna, CQ Parks on the Air. Ocean Henry 1 Alpha Bravo Stroke Portable. Ocean Henry 1 Alpha Bravo Stroke Portable, QRZ. 4-4. Oscar Hotel 1 Alpha Bravo Portable. Ihme. 8 Jussi Paavo kautta Muikku. Tervehdys 5-9. 3 Paari X-5-9, 4-4. Oho, 1 Arne Pertta kautta Paavo. Oho, 1 Arne Pertta kautta Paavo, QRZ. Hyvää päivää, hyvät kuuntelijat ja katselijat täällä. Olemme OH1 Arne Faaraon kesäleirillä. Sinkkuilla. Enkä sinkkuilla. No, sun emäntä on Helsingissä, sä oot siellä täällä sinkkuilla. Ne joo. Laatuaikaa, laatuaikaa molemmille. Niin, tuossa on sun emännälle sitten kyllä, kun nähdään seuraavan kerran. Ilkastaa molemmille laatuaikaa. Ilkastaa laatuaikaa, kun emäntä ei ole paikalla. Ei ole lapsi. Erinäköisiä pelejä tässä käytiin läpi. Antonihan menee tässä näin. Okei, lankarolla homma on kyllä hämmästyttävä. Sitä ei moni muista edes. Joo, kyllä mä muistan semmoisen tapahtuneen, mutta en muista enää. Siinä tarvitaan kynttilän pätkäkatoja, siinä saadaan riittävän rauhallinen se kitka. Eikä täällä kumilankoa siellä rulla sisällä. Naula pitää se toistaa. Joo, kyllä juu, jo niin olikin joo. Pikkarin tikkuja vedettiin vetoa siihen ja... Sitten se lähti liikkeelle. Kyllä. Pistetään ensin katsoen, että onko siellä mitään henkeä. SVR1 tossa kohtaa.
Läpipaisto talkoon. Kaja, hyvä! Pääset talkoihin mukaan. Mä voin poistua, tuossa on tavarat. Voit jatkaa. Mutta eikö sä sanonut, että poika muutti Tampereelta tuohon Hämeenlinnaan? Eikö mihin se? Joo, se löysi sieltä tyttömystä. Mullakin on niitä vainu silloin tällä joutuu vaihtamaan. Niin tuo, siinä on yksi ongelma. Mulla on ollut aina. Niin. No kaikki käytetty. Mutta joskus mulla, mitä sä niitä naista kanssa pelaa, vanha mies, mä sanon, että mä muuten pelaisikaan, kun mulla on niillä käyttöä. Niin joo. Niin, katsoin, että jos on käyttöä, niin se tuo muuten välittäisi. Joo. Milläs meidän lättypannu mahtaa pysyä koosko tuo, silloin paisettu lihaa ojimmaksi. Tiedätkö sä, mulla on tässä käynyt valmiste virhe, kun mä tein tää pannu. Niin. Tässä ei ole lainkaan liekitarkistusreikä. Joo. Siellä on tuo Hannu puuttuu. Hannu on tuolla. Onks sä Hannu tyllä? Sinä puutut ja sinä ja Hannu ja... Oscar Hotel, 1 Alpha Bravo Portable, QRZ. No, kaksi paari David Puu, iltapäivää, saat 5-9. Neljä neljä, K1 Aarne Bertta kautta Paavo. K2 Heikki Töönä, terve Kari, 5-9. Selvä juttu, tässä onkin toi OH1 LD Arto, tossa vieressä seisoo ja ihmettelee, 73. OH1 Aarne Pertta kautta Paavo. OH9 Foxi, Niko, terve, 59. Portable, QRZ. Jenki Lima 2 Tokyo Queen, good afternoon, 59. Valdies, kiitos, 44. Bravo, portable, flora, fauna. CQ flora, fauna, CQ parks on the air. Oscar Henry 1, Alpha Bravo, portable. Oscar Henry 1, Alpha Bravo, portable, QRZ. Kaapuus Matti, Matti Lauri, joo, tulee edelleen 59. Joo, kiitoksia. Joo, terveiset täältä Arnefaarin leiriltä Säkylästä. Oho, ykkönen Anna Bella kautta Paavo. 25 kysyä. Olet sen tavannut henkilökohtaisesti? Se on oikeastaan ainoa, joka Yri Laurimaassa tulee koskaankaan. Tai joskus tulee jotakin, mutta se yleensä siellä on. Sanoiko LY-maassa LY1 Sakari Risto, mitä yleensä tulee.